Moi kaikki! Heippa! Tänään mä kuvaan pilapuheluita videon. Ja, tai siis mä niinku laitan, laittakaa numeroita, kun mä soittelen teille. Mut niinku mä sanoin, että mä en soittele tänään, mutta mä soittelen sittenkin. Ja mä niinku pilapuheluita teen ja niinku katsotaan, mitä hän sitten sanoo siihen. Mut eka mä soittan mun kaverille, koska se pyysit soittamaan sille videolle. Heippa, täältä on Pizzakoskin täällä ovella, niin voisitko sä tulla tavaseen? Mitä? Niin, että täältä on... Joo, moi. Moi. Haluatko sä sanoa, että... Mä oon toi levaali. Haluatko sä sanoa jotain tolle mun katsojille? Moi kaikki. Moi kaikki. Mut joo, mä soittelen nyt vielä muille, niin... Pitää lopettaa. Joo. Moi. Varo. Ei onnistunut. Nyt sun pitää. Kun mä aloin nauraa, niin ei se olisi muuten. Niin, tota tää Pizzakoski. Moi. Moi, kato se tää Pizzakoski, niin mä olisin nyt tässä näitä pizzaa tuomassa. Sä olet niinku puhumaan, sinä sitten vastasi. Täällä Avonilta tää tuote esitteli ja sä oot voittanut sen tän meidän kilpailun Instagramissa. Heippa, täältä tää Avonin tää Ungeriössä. Moi. Heippa, täältä Speedomin tota kilpailun järjestäjä, sä oot voittanut meidän Speedomin ja kaikki hyvää. Kaikki hyvää. Heippa, tältä Avonilta tää tuote esittelijä, jos olet voittanut meidän Avonin tuotekilpailun. Mitä? Että sä oot voittanut Avonin tuotekilpailun. Et laitatko mulle tekstiviestillä postinumeron, niin lähetetään sulle sitten hajuvesiä. Joo. Okei, okay, moikka. Tekstiviestillä? Joo, moikka! Mitä? Miten se laittaa sen postinumeron? Niin? No niin, siis tää on mun tosi kova fani. Tää on silleen laittanut mulle Instagram-direktissä aivan sairaasti viestiä, että sä oot ihan ja kaikkea. Mutta niin, soitaan sille. Moikka! Tuota, sä oot voittanut näitten nuorten leijonien kanssa tän fanitapaamisen. Sä olit osallistunut Instagramissa siihen Nuoret Leijonat Skabaan. Niin sä oot voittanut niitten kanssa fanitapaamisen. Joten annatko tässä sun tilinumeron ja postiosoitteen ja puhelinnumeron ja kaikki tällaiset puhelimen salasanat. Ja kaikki, jos teillä on talossa avaimia, niin sun pitää sitten tuossa sinne Nuorten Leijonien tapaamiseen. Tonne tota, sinne S-Marketin viereen. Okei. Okay. Tota, pankkikortin salasana niinkö? Joo, pankkikortin salasana. Joo, 5, 2, 4, 2. Okei, no entäs sitten ne kaikki postinumerit tällaiset? En minä postinumeroista tiedä. No mikä sun postiosoite on niinku Katuu ja tälleen nimi? Katuu, Jäntäkosken Katuu. No entäs nimi? Mikä sinun nimesi on? Minun nimi. Niin, koko nimi? Amalia Sikkolen Tasten. Aha. Okei, tota... Ja mitäs se vielä se puhelimen salasana? Puhelimen salasana. Okei. 4306. Okei. Joo, mutta mun täytyy nyt lopettaa, kun mun pitää laittaa näitä kaikki tiedot ylös. Joo, siis kyllä. Moi. Kiitos, kun katsoitte videon. Ja siis tää viimeinen puhelu oli meidän, että me huijattiin teitä. Uskoitteko? Ottakaa kommentteja, että uskoitteko. Joo. Mut joo, kiitos paljon kun katsoitte videon ja laittakaa, jos haluatte lisää näitä. Mut se olis miettiä, että tää muutu tisi mun mulu, nuturusitu, nuturmon narusitu, nuturusitte, nananaturelle, tilananalelle, nananatosite, nunukajanukke, nanananukke, nunununukke, nanananukke, tiskananukke, nanananukke, tiskananukke.
nuke. Na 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 nuke. Disco na nuke.